me pystytään oikeasti viettämään illalla aikaa pihalla ilman, että me ollaan täysin syötyjä. Mä oon Lähtölä Sanna ja työskentelen kaupassa vuoropäällikkönä. Mä oon Lähtölä Jani, työskentelen purkufirmassa pyöräkuormaan kautta kaivinkoneen kuljettajana. Ollaan asuttunut joku, tähän siitä on 7 vuotta tulee nyt varmaan. Pihaa joku 1000 neliöä ja vähän ehostettu talo ja tehty terassia lisää. Ja Täällä on hyttysiä niin paljon sen takia, koska mettä on tossa ihan vieressä. Ja on... avoo ja mettässä, että se pysyy kosteena koko kesän, että se varmaan edesauttaa ainakin siihen. Tää oli ihan mahdoton tää pihapiiri, kun ei tässä niin kerta kaikkiaan ei täällä pystynyt olemaan pihalla, kun hyttysiä oli niin valtavasti. Ja sitten oli semmoinen, että ei ollut mitään muuta, kaikkia muita keinoja oli kokeiltu, ne ei auttanut, yksikään muu ei auttanut siihen, että tämä on ainut ratkaisu tällä hetkellä, kun on toiminut. Helppohan se oli, että se paketissa kun otti pois, niin ei siinä ollut oikeastaan muuta kuin verkko paikalleen ja sitten houkutinainen ja kaasupullo kiinni ja akku kiinni, niin se oli siinä, että se oli niin valmis, varmaan 10 minuutissa se oli käyttövalmis. Ilman moskiittomagneetti ei sitä osaisi olla enää ilman, kun meitä se on hyödyttänyt tosi paljon. Ja myös naapurit on sanonut, että se on niitäkin hyödyttänyt, että siinä on varmaan sellainen tilanne, että en mä pois sen antaisi ikänä, että jos sattuisi tulemaan joku vika, niin kyllä se korjauksia lähtee saman tien, että ilman sitä ei kyllä niin enää yhtään kesää menisi. Ihan ehdottomasti suosittelisin. Meidän vitsi onkin, että me vuokrataan sitä marraskuusta helmikuuhun. Mun mielestä joka taloudessa kuuluisi löytyä tommonen, jos on vähänkin hyttysongelmaa, niin kuuluisi löytyä joka taloudessa tommonen. Kyllä se niin sijoituksen väärti siinä kohtaa, että tosi äkkiä maksaa itse takaisin siinä mielessä.